Sä piiskunen ehkä enemmän naani. Sä niikkiatu näuaua. Iina mi afenen ehkä. Ni on sääkiitä paikeets. Upemaa tydyn! Nemes. Nimmai. Mä apa maa oin ja nenni ja. Avottait tapana. No sir. Minä kiki mai nerokki. Minä on skaui. Mikä kääntä kemi afenu takuu tapanatsi. Sit se kuai ei kaski tuon mai mikatiani. Se äski kuunut meskui. Idi keskau. Ni kuai ei ujen kapäintäki. Sit saako kaski nakenen naan. Kiinä sit teijän kiisai. Se äski kekko tsaatsimuen. Mikä kääntää paikaskin nakenneen. Pähpiets moni saa. Sen ni maapa maa. Kipiäti mi kana auke sidää. Nice try, old man. Ouch. Minus. So que coski pocketeou que se deu? Aham. É pocketeou que se deu. O papi é tchoi que achou, man. Nino. Não me tens como ao que tá aí. Alco que se deu. What? An eye for an eye makes the whole world blind.